näytetään vaan. Näytetään vaikka Stadion pörsettä sinne. Näin on, joo. Saatte. Siinä on Samikin 15 tuumisia elementtejä. Ja tässä on. Edelleen kysyllään, onko... Kostakaa ukkona jyrisiä, vaikka salamuotoja näykkää. Tällä on tommosia törvitiskantajia. Mä oon murhaaja. Se, joka hakkaa kannut hengit joka ei. Torvitiskantaja. Tiedän tuohon noin ja tarvitsis tuohon elementtejä. Juu. Kyllä. Mutta kohta karaoket lähesty. Vittu kauhean ikkä kverke. Kuurulta aamulla saatana. Vittu vaan kuvataan kaiutinta vittu. Mutta ei se mitään tää kaiutin. Ihan asiameininki. Tässä kattoo Samikkiä. Joo. Täytyy se passu kattoo vielä jossain vaiheessa, se on varmaan toi JPL. Varmaan täytyy ottaa pikkukeikolla. Joo, niin tuossa on niin. 15 tuumaa niin Samikki, niin. Mistähän löytyis elementtejä tohon toiseen? Täytyy vetää keikkaa tänä vuonna vähän paremmin. Joo. Siellä on meininkiä. Kyllä, kyllä. Siinä on kasa kas. Meidän kaittumia. Lattiasta kattoo. Punainen vai vihreä valko? Ei mitään, jatketaan tästä vaan. Näihin kuvia tunnelmiin. Täytyy vetää keikkaa tänä vuonna vähän paremmin. Joo. Siellä on meininkiä.